No niin, takas projektin pariin. Päivä 1 olisi vähän niinku selätetty ja saunaan pitäisi marssia ja tuntuu vähän, että tää homma menee vähän niinku takapakkia kun puretaan vaan, mutta kai se siitä. 2 viikkoa siis aikaa ja katsotaan pystyykö mies siihen. Konehuoneesta siis vähän lähti rojua, purettu ylimääräisiä osia pois. Se on paskanenkin, mutta antaa sen olla. Sen näköinen kapistus. Täällä on vähän ylimääräisiä sähköjä. Tai ylimääräisiä, mutta ne nyt täytyisi tehdä uusiksi. Ja sisätiloissa täältäkin on vähän riisuttu tavaraa ja siinä olisi vesiletkuja, mitkä pitäisi purkaa pois. Ei ole kennoa eikä ole puhelinta taakse, niin mitäs noillakaan ylimääräisiä vempeleitä. Tän näköistä sisällä. Tankille tuli tollanen täyttöaukon poikanen. Se on vähän vielä vaiheessa. Pitäis viimeistellä. Hyi kittiä. Tosta hiotaan kyllä suuri osa pois vielä, mutta sattulas tässä ole vähän reilummin sitten. Ja. Mitäs tässä muuta nyt onkaan tänään tapahtunut? Niin, tässä on kovasti hiottu vähän pohjia ja matattu pintaa ja saatais väriä selkää joku kaunis päivä. Puskuri on jossain tuolla pihalla sateessa, niinku on paljon muutakin romua ja vähän epätoivosta, mutta ehkä se siitä. Nyt saunaa ja katsotaan mitä huominen tuo tullessaan.